No niin, tervepä terve. Tuttuun tapaan maanantain kauppakassi. Se nyt ei oikeastaan mitään älyttömän ihmeellistä oo. Tässä on Lidl-ostoksia ja sitten noita Prisma-ostoksia sekaisin. Ja nää oli mitäs nää nyt oli? Yhteensä niin oliko nää 16 euroa kun ne ostokset oli kokonaishinnaltaan. Mutta joo, nyt oli tullut tätäkin taas, niin yhden otin tuota. Mulla on, tämä on vielä aukaisematta tämä. Se lähtee tässä nyt tänä päivänä varmaankin syönti. Sitten lisää lihaa. 10 rossasta nautaa. Mulla nimittäin täällä on ruokia, mitä on eilen illalla tehty nää. Ja sitten sitten maitojuomaa, kahvin sekkaa, entinen alkaa olla loppu. Sitten pastasoos, basiliikka. Ja näissähän ei juurikaan mitään ole näitä ravintoarvoja tässäkään. 33 kilokaloria, niin 100 grammaa tässä. Tuvunne. Sitten 1,6 litran pulloni Olvin vissyä. Otin tuommoisen nyt, ei anna niitä limukoita jaksaa. Sitten Lidl-ostoksiani. Appelsiinimehua tämmöstä halavinta mahdollista. Mä en tiedä, onko tämä edes. No on tämä niinku 80% täysmehupitoisuus. Tuo on, en tiedä kuulette, mulla on ääni vähän painessa. Me oltiin tuossa lauantaina, oltiin koko päivä, olin velipojan kanssa touhuttiin noiden autojen kanssa, vaiheltiin vähän renkaita ja kaikkia tuommoista pientä hommaa. Niin kuule, eilen koko päivän nukuin, kun minä olin niin sairas. Mutta joo. Sitten viimeisenä raijuustoa oli tarjouksessa 4 euroa 2 pakettia. Ja siinäpä oli nämä ostokset nyt aika lailla. Ja sittenpä ei varmaan seuraava kerran tarvii käydä kaupassa, niin varmaan loppuviikosta kaupassa. Sehän on tuo vappukin tulossa ja vähän toivois, että ei tulisi tämä kovin ärtsynä tuo lentsu sitten. Joo, ei tosiaan tänään ei tarvi kuntosalille lähteä. On vielä toiminteet, mutta jos huomenna kävis sitten. Huomenna kävis taas sitten hämmentelemässä siellä. Joo, takatalavikin tuli. Oli toistakymmentä senttiä varmaan lunta tuossa yöaikana tullut, että olipa hyvä, etten omaa autoa vaihtanut vielä talavirenkata pois, että kiva oli körryteillä tuolla. Täällä nyt niin liukasta oo tuota noin kun, mitäs täällä oli, nollassa oli auton mittari, että rapa lentää. Ja semmonen juttu. Joo, eikä siinä. Mä tosiaan alan tässä syömään ja sitten rupian istun tuohon koneelle ja laitan tämän video sitten pihalle. Eikä siinä. Kiitos kun katsoit ja muistahan tilata kanava. Se on moro.